Hyvät katsojat, tervetuloa Evoluutio, luominen ja tiede -sarjaan. Näissä jaksoissa olen perehtynyt evoluution, luomisen ja tieteen väliseen vuorovaikutukseen ja siihen, että kuinka tärkeää on, että tiedät ja ymmärrät, mihin uskot, jos ajattelet uskovasi evoluutioon, että sinulla on informoitu johtopäätös siitä, mistä tässä keskustelussa on kysymys. Ja tämä asia ei ole sinänsä ollenkaan vaikea, koska se on hyvin mielenkiintoinen ja on hyvin tärkeää, että sä perustat uskosi myös järkeen. Että usko ei ole mikään hyppy tunteisiin. Jos se on sitä, niin se on vaarallista, koska tunne-elämä ailahtelee. Ja jos tulee joku, joka aikaansaa voimakkaamman tunne-elämyksen, niin silloin sun uskossa on vaarassa. Kyllä Jumala on järkevä, sen näkee. Hän on suunnitellut hienon maailman, jossa luonnonlait toimii ja kaikkialla on järjestystä vielä jäljellä, vaikka tämä onkin langennut luomakunta, mutta siitä näkyy, että se on luotu järjestykseen, joka nyt rappeutuu vähän samalla tavalla kuin tehdään uusi auto ja sitten se ruostuu, niin tämä luomakunta on niin kuin ruostumassa, mutta kyllä siinä se alkuperäinen järjestys nähdään. Eli usko on hyvin järkevää ja tänä päivänä on hyvin järkevää uskoa luomiseen, koska luominen sopii todella hyvin kaikkeen siihen moderniin tieteelliseen tutkimukseen, mitä tehdään. Tässä viime vuosina on nimittäin tämmöistä testattavaa tiedettä, testattavia tieteellisiä tutkimustuloksia, jotka vahvistaa, että darwinismi on sadunkerrontaa ja luonnossa oleva rakenne ja toiminta osoittaa kiistatta, että siellä takana on suunnittelija. Mutta tämä evoluutioteoria, joka on vallinnut yli 150 vuotta ja uudistetussa muodossaan uusdarwinismina 100 vuotta, niin se on ollut varsinkin länsimaissa niin tämmöinen uskon tuhoaja. Ateistiprofessori William Provinen mukaan evoluutioteoria on lainaus suurin koskaan keksitty ateismin veturi. Eli nämä tämmöiset jäykkäniskaiset kovat darwinistit, jotka on ateisteja, niin kyllä ne sen huomaa, että darwinismi on suurin koskaan keksitty ateismin veturi. Tämän päivän johtava ateisti on professori Richard Dawkins, ja kun häneltä kysyttiin, että mitä mieltä hän on tästä luomisasiasta, niin hän sanoi yllättäen näin, että kyllä nämä evankelikaalit, eli nämä protestantit, jotka uskoo luomiseen, niin ne on kyllä ihan oikeassa siinä, että darwinismi, eli evoluutioteoria, on suurin uskon vihollinen. Ja Dawkins jatko yllättää vielä, että tämmöiset niin sanotut, hän käytti sana sofistikoidut teologit, eli tämä valtavirta, mikä tuolla teologisissa tiedekunnissa jyllää, siis ylipapit ja kirjanoppineet, niin he ovat vaarassa, kun he yrittävät yhdistää evoluutioteoriaa ja kristillistä uskoa. Eli professori Dawkins sanoi suoraan, että tämä on virhe, että nämä ovat väärässä. Tämä on hyvin, hyvin paljastava argumentti vihollisen suusta. Kannattaa huomioida. Tämän takia tuolla Luominen ry:ssä tehtiin tämmöinen lyhyt elokuva kuin Nuorisokato. Ja tästä Nuorisokato lyhyt elokuvasta selviää, miksi seurakuntanuorista tulee ateista. Ja tämmöinen haastattelututkimus, että on erittäin hyvä tutkimus siitä, että miksi niin kuin seurakunnassa aktiivisesti olevat nuoret, niin kuin, miksi niistä tulee ateista. Ja luulisin, että tämä kiinnostaisi kaikkia seurakuntia. Että kannattaa katsoa tuo lyhyt elokuva ja näkee, että missä mennään ja mistä on kysymys. Että tämmöinen teistisen evoluution opetus, että kun opetetaan, että Jumala loi sinut tappamalla epäonnistuneita prototyyppejä 3,5 miljardia vuotta, niin siis kuoleman avulla, niin sen yhdistäminen kristinuskoon, niin ei ole aikaansaanut minkäänlaista parijonoa
kirkon ovelle koputtelemaan ja liittymään kirkkoon, vaan päinvastoin niin virta menee aivan toiseen suuntaan, että jäljet pelottavat. Mutta tuo nuorisokato, lyhyt elokuva, siitä selviää, missä mennään ja mistä on niin kuin todellisuudessa kysymys. Ja miksi isoset rippikoulussa, niin sen jälkeen kun ne on ollut siellä vetämässä rippikoulu, niin mikä takia ne sitten eroaa kirkosta, niin tähän vaaditaan vastauksia. Jos kirkko olisi fiksu siinä mielessä, että se olisi niin kuin joku firma, joka menettää koko ajan asiakkaita, niin totta kai se tekisi markkinatutkimuksen, että minkä takia meille käy tämmöinen asiakaskato. Itse asiassa mä esitin tätä kirkolliskokouksessa useampaankin kertaan, kun mä olin kirkolliskokouksen jäsen 16 vuotta, mutta ei se herättänyt mitään mielenkiintoa, että olisi kannattanut tutkia, että miksi nuoriso häviää kirkosta, niin oltaisiin saatu vastaus. Mutta britit teki sen ja se selvii tästä nuorisokato lyhyt elokuvasta. No, tällä luominen vastaan evoluutiokeskustelulla on myös yhteytensä kristinuskon pelastusoppiin, ja tähän on sen ydinkysymys. Sillä Raamatun mukaan Aadam, joka oli koko ihmiskunnan maallinen isä, luotiin moraalisesti täydelliseksi, mutta myös anatomialta ja fysiologialta täydelliseksi, totta kai. Luomiskertomuksessaan luki, Jumala itse sanoi, että tulos oli sangen hyvä, eli jos Jumala sanoo niin, niin se oli täydellinen ja virheetön. Mutta kun Aadam lankesi syntiin, siitä seurasi, että kaikki hänen jälkeläisensä perivät syntisyyden, koska he olivat yhtä. Ja tämä on se perisyntioppi. Tätä vastaan tietysti taistellaan verisesti tätä perisyntioppia, mutta kyllä se niin kuin huomaat, että ihminen on todella paha. Käynnissä olevat sodat ja julmuudet ja raakuudet osoittavat sen, ja ei lapsetkaan mitään puhtaita pulmisia ole, että kyllä meillä on niin kuin tämä perisynti painaa, ei siitä ole epäilystäkään. Kristillisessä teologiassa Jumalan pelastussuunnitelmaan kuuluu, että Jumalaan uskovista tulee yhtä Kristuksessa, kuten he ovat olleet yhtä Aadamissa. Eli yhtä Aadamissa, perisynnissä, yhtä Kristuksessa lunastettuina syntisinä yhä, mutta kuitenkin lunastettuina ja kasvamassa Kristuksessa, täyteen aikuisuuteen Kristuksessa. Pikkuhiljaa ei meistä synnittömiä tule, mutta me tiedämme, että mihin suuntaan mennään. Tässä mielessä kristityt ovat osallisia Kristuksen täydelliseen elämään, kuolemaan ja ylösnousemukseen. Raamattuhan opettaa, että Kristus on seurakunnassa, Kristus on seurakunnan jäsenessä, Kristus teissä. Kirkkauden toivo. Hyvin tärkeä asia. Jos tätä ei ole syntiinlankeemusta, täydellistä luomista syntiinlankeemusta ja sitten yhteyttä Kristuksessa, niin ei Raamatus ole mitään järkeä. Eli jos evoluutioteoria ihmisen historiasta on totta, Raamatun kertomus Aadamista muuttuu myytiksi ja koko evankeliumin sanomalta putoaa pohja. Tämä on niin tärkeää tajuta, että jos me ei uskota luomiseen, niin ei meillä ole sitten mitään evankeliumin sanomaa. Eli ilman Raamatussa kuvattua historiallista luomista ja lankeemusta ei ole olemassa kristinuskoa. Raamatulliseen luomiseen uskovat väittävät, että monet tärkeät kristinuskon opit pohjautuvat ensimmäiseen Mooseksen kirjaan. Siis ne, jotka koskevat Jumalaa luojana, lainantajana, 1 Mooses 2.17 tuomarina, 1 Mooses 3. luku ja pelastajana, 1 Mooses 3.15, missä heti lankeemuksen jälkeen Jumala ei halua jättää ihmisiä pulaan, vaan puhuu vaimon siemenestä, vaimon miespuolisesta siemenestä, joka tulee ja jossa on pelastus. Heti ilmoitetaan 1 Mooses 3.15 niin kuin Kristuksen tulo. No, teologiset tiedekunnathan eivät tätä tietenkään ymmärrä, mutta uskovat kyllä ymmärtävät, koska jos sä olet Kristuksessa, sulla on pyhä henki opastaa ymmärtämään ja opettaa ja auttaa käsittämään, että Raamattu on Jumalan ilmoitus, joka on totta. Raamattu on siis pyhän hengen kirjoittama kirja uskoville.
Huomisen uskovat korostavat, että jos ensimmäistä Mooseksen kirjaa pidetään vain myyttisenä tekstinä, kaikki sen esittämät opit väistämättä kyseenalaistetaan, eli näin ollen tässä tapauksessa koko kristillisyys luhistuu. Barna Groupin tämän kirjan julkaisijan vuonna 2002 tekemässä tutkimuksessa todetaan jo vuonna 2002, että Yhdysvalloissa 66% kristityissä kodeissa kasvaneista lapsista hylkää uskon aikuisena, mutta vauhti kiihtyy. Uudempi vuoden 2017 tutkimus kertoo, että luku on vieläkin suurempi. Ja epäilemättä suurin tekijä on kristinuskon ja tieteen välillä nähty ristiriita. Barna Groupin mukaan jopa kolmasosa kristityissä kodeissa kasvaneista nuorista aikuisista kokee, että lainauskirkot eivät ole ajan tasalla tiedemaailman kanssa. Ja neljäsosan mukaan kristinusko on heidän mielestään epätieteellistä. Ja suurin koskaan toteutettu kansallinen nuorison uskonnollisuutta kartoittava tutkimus osoitti, että 70% nuorista amerikkalaisista uskoo, että lainaustieteen ja uskonnon opetukset ovat usein pohjimmiltaan ristiriidassa keskenään. Ja tähän juuri täytyy iskeä, koska tuore tutkimus on osoittanut aivan päinvastaista. Apostoli Paavalin mukaan Jumalan olemassaoloa puoltava todistusaineisto on löydettävissä ennen kaikkea ympäröivästä maailmasta. Hän kirjoittaa lainaus, sillä hänen näkymättömät ominaisuutensa, hänen iankaikkinen voimansa ja jumaluutensa ovat maailman luomisesta asti olleet nähtävissä ja ymmärrettävissä hänen teoissaan. Siksi he eivät voi mitenkään puolustautua, roomalaiskirja 1.20. Eli taivaan portilassa et voi sanoa, että kun tiedemiesten enemmistö uskoo tätä, niin minäkin uskoin niin kuin tiedemiesten enemmistö. Se ei käy. Sun täytyy itse päättää aineiston pohjalta, mihin sä uskot, että sä et voi mitenkään puolustautua, ellei sä oivalla ja näe. Ja usein on kysymys halusta nähdä, ellei sä näe tätä luomisen valtavuutta, tätä maailmankaikkeutta, joka Jumalan lakien mukaan toimii, tätä planeettaa, joka on järjestetty niin, että täällä voidaan elää, ja näitä miljoonia eri lajeja ja ihmisen ihmeellisyyttä, jossa kuittaat sen sattumalla. Ja darwinismilla, niin ei sulla ole mitään, millä sä voit puolustautua. Et sä voi vedota siihen, että sinulle on opetettu näin ja syyttää opettajia. Kyllä se menee niin kuin ihan omaan piikkiin, että Paavalin mukaan aineistoa on annettu ihan riittävästi, että jokainen voi nähdä halutessaan, mistä on kysymys. Kristustahan vihataan sen takia, että puhe Kristuksesta saa ihmiset huonolle tuulelle, koska se muistuttaa, että he ovat syntisiä ja tarvitsevat Kristusta. Että tässä on myös tämä elementti mukana. Kiitos, kun olit mukana. Jatketaan tätä tutkimusta seuraavassa jaksossa.